Train for International Trail. Kokemuksia kansainvälisestä hanketoiminnasta. Kerro ensin, missä olet käynyt ja miten päädyit mukaan hankkeeseen. Mä oon käynyt Slovenian Kamnikissa. Opettaja kertoi tästä matkasta ja ilmoitin olevani kiinnostunut sen, kun että mä pääsen lähtemään tälle matkalle. Eli se oli sun eka tämmöinen pidempi reissu? Joo. Mitä opettajat kertoivat TEFIT-hankkeesta ennen matkaa? No ne kertoi, että mihin me ollaan menossa ja sitten ne kertoi, että mitä siellä tulee tapahtumaan ja kertoi sitten siitä matkan kulusta. Mitä olette tehneet hankkeessa? Me ollaan tässä hankkeessa valmistettu materiaalia opiskelijoiden kanssa, eli opiskelijat ovat olleet aktiivisena osana mukana valmistamassa sitä materiaalia. Miksi hanke on tärkeä opiskelijoille? Se antaa mahdollisuuden semmoisellekin opiskelijalle, joka ei pysty välttämättä lähtemään tuonne ulkomaille, niin osallistua kuitenkin kansainvälisyyteen ja saada niitä semmoisia kokemuksia ja osallisuutta. Mitä teitte Kamnikissa? Me tutustuttiin sinne paikalliseen kouluun ja siellä oli semmoista, että täytettiin sellainen lappu, jossa oli englanniksi kysymykset, mitä se ostaa vapaa-ajalla ja mikä on lempivä ja tämmöistä vähän niin tutustuttiin toisiin. Ja käytiin toki iltaisin syömässä ja katsomassa nähtävyyksiä. Pitkiä päiviä siellä oli. Minkälaista oli tehdä kansainvälistä yhteistyötä? Mun mielestä se oli tosi mukava, että pääsee tutustumaan muihinkin oppilaisiin. Kyllä siinä oppii niin kuin englantia esimerkiksi lisää ja oppi tutustumaan uusiin ihmisiin. Olihan se tosi mielenkiintoista. Mitä uutta olet oppinut opettajana? Itsellä on ollut ainakin semmoinen suuri, että mitä on nähnyt tuolla sitten niin kuin muissa, kun on käyty tutustumassa niihin eri kouluihin, että miten siellä toteutetaan erityisopetusta ja työelämätaitoja harjoitellaan. Sitä saa paljon uutta ajatusta omaan tekemiseen ja omaan opetukseen ja siihen, miten asioita voi niin kuin yleensäkin tehdä ja näkee monenlaista. Monenlaisia kommeruksia on reissuilla ollut ja niihin kannattaa varautua, mutta sitten niin kuin, kyllä niistä saakin äärettömän paljon. No se, ja mä opiskelijoillekin sanon monesti, että ei se ole se pointti, että sä osaat jostain englantia, vaan että sä uskallat yrittää käyttää. Että sielläkään ei ne osaa sen kummemmin. Siellä on ollut kyllä hieno huomata semmoisia kasvutarinoita, mitä opiskelijoille on tullut, että hyvin epävarmoista nuorista kasvaa semmoisia rohkeita matkustajia. Mikä hankkeeseen osallistumisessa oli parasta? Varmaan se, että kun ei aiemmin matkustellut pitempää matkaa, niin se oli varmaan se mukavin, että pääsee vähän niin kuin ulkomaille ja silleen näkemään vähän uutta ja ihmeellistä. Ammattiopisto Luovi koordinoi hanketta Train for International Trail. Hanketta rahoittaa Euroopan unionin Erasmus Plus-ohjelma. Yhteistyökumppaneina toimivat Live-säätiö, Sirius, Learning Digital, Sefiro ja Kureak. Lue lisää hankkeesta osoitteesta luovi.fi/TEFIT.